Someniska. Toi tommonen kyhmy juttu tuolla. Onko sulla sellaista? Sitä kannattaisi vähän reenata, niin sitä voisi päästä eroon. Kokeillaan miten se tehdään. Näin. Takapuoli, lapaluut ja takaraivo seinää vasten. Ja sitten liuutetaan takaraivoa ylös pitkin seinää ja alas. Ihan vähän vaan sekunti pari ylhäällä pitoa ja sitten alas. Noita kun jaksat tehdä ihan vaikka nyt puoli minuuttiakin päivässä, niin kyllä se vähän auttaa jotain, että rupeaa pikkasen helpottaa kireys tuossa kaulan etupuolella. Toivottavasti teidän siitä lähtee auttaa. Tää ei nyt ole ainoa liike, mikä siihen auttaa, mutta toi on hyvä alku. Ja jos sen tosiaan puoli minuuttia jaksaa tehdä, niin kyllä jotain tekee sitten kuitenkin.